Tervepä terve. Mä oon taas hiihtohommissa, eli uuden videon paikka. Mä saavuin Pudasjärvelle ja mulla on alkamassa tämmönen neljän yön hiihtovallus Litokairan luonnonsuojelualueelle. Mulla ei ole mitään kovin tarkkaa suunnitelmaa tälle reissulle, muuta kuin se, että mä hiihdän täältä alueen eteläosista ihan tonne pohjoisreunaan saakka. Mahdollisesti ihan tonne Ranuan kylille asti. Kokonaishiihtomatka tulee olemaan varmaan joku 30-40 kilsaa. Eli kyllä tässä saa hiihtää, mutta ei pitäisi ihan mikään kauhea kiire tulla kuitenkaan. Tänään on maaliskuun ensimmäinen päivä. Aika keväiseltä tuntuu toistaiseksi. Kuten näkyy, niin mulla on rinkka tällä kertaa mukana. Mä jätin sen ahkioon himaa ihan logistisista syistä. Tulin tänne siis kolmella eri kulkuneuvolla. Enkä sit tietenkään pystynyt hyppää suoraan kulkupelistä toiseen, niin sen takia päädyin tämmöiseen ratkaisuun. Menee tänäänkin, tai ainakin meni viime talvena semmoset lyhkäiset reissut. Mä menen tällä hetkellä itse asiassa lännen suuntaan. Mä käyn kattelemaan, että miltä Litojoki näyttää. Se virtaa tuolla alueen keskellä. Sieltä saattaisi ehkä saada juoksevaa vettäkin. Nyt täytyy kyllä myöntää, että semmoinen pieni väsymys on hiipinyt kuvioihin. On tässä aika pitkä päivä takana ja ei tullut oikein junassa nukuttu optimaalisesti. Ja me nyt hiihdellyt tänään tässä joku 5 tuntia aika kovaa tahtia. Nälkäkin alkaisi olemaan. Mutta aurinko paistaa vielä jonkun tunnin, niin kyllä mä varmaan ton päivänvalon hyödynnän. Joo, mä aika sattumanvaraisesti valitsin tommosen kohan Litojoen varresta, mihin mä teen mun leirin. Ihan ensimmäisenä mä laitoin veden kiehumaan, että mä sain tehtyä tommosen pro-valta ja pussiruuan ja kahvit tietysti. Sillä aikaa kun se mun ruoka hautu, niin mä tasotin tohon tommosen tasaisen kohan taas. Sitten mä söin ja join kahvit ja seuraavaksi tois sitten se varsinainen leirin pystytys edessä. Mulla oli siellä mun viime reissulla Kainuussa mukana se tarppi. Ja se alkoi sitten jossain vaiheessa tuntua vähän ankelta. Niin mä otin nyt messiin sitten ihan oikea telta. Oha tää kodikas. Eikä tarvi muuttaa kanavan nimeä Tarppiteuvoksi. Siinä ois nyt matala majani. Mun oli tarkoitus tehdä se iltaruoka vasta täällä teltassa. Mut siinä nyt kävi miten kävi. Juhlistan siis uutta leiriä tuommoisella monivitamiinipore juomalla. Sulattelin vähän tuossa luntakin, niin tämän nousi lämpötila jonkun verran. Tuo retkikeittimen käyttö teltan eteisessähän on joku semmonen juttu, mitä noi telttavalmistajat ei suosittele. Ja taitaa kieltää itse asiassa kokonaan semmosen.
Huomenta vaan. Mä oon liikkeellä nyt kahden makuupussin taktiikalla. Mulla on siis kaksi pussia, missä komfort-arvo on jossain nollan tuntumassa. Mut kun nää laittaa tälleen sisäkkäin, niin ainakin viime talvena nukui suht kylmissä keleissä näiden kanssa. Nää vie sit yhteensä paljon vähemmän tilaa kuin se mun paksu talvimakuupussi. Et sen takia mä oikeastaan otin nyt tämmösen systeemin mukaan. Onhan tässä nyt tietysti kaksi vetoketjua, minkä kai joutuu taistelemaan illalla. Ehkä vähän joutuu asettelemaan itteensä enemmän näiden sisään, mut eipä se haittaa. Ihan hyvin nukuin kuitenkin viime yönä. Matka jatkuu. Mä jätin ton Litojoen nyt taakseni ainakin toistaiseksi. Nyt mä suuntaan tonne isommille avosoille. Ja siellä sitten pohjoiseen taas. Ei oo tosiaan mitään kovin tarkkaa suunnitelmaa. Ihan fiiliksen mukaan taas mennään. Mietin tuossa aamukahveen juodessa, että on tää kyllä aika kovaa hommaa tää talvitelttailu ja talviretkeily yleensäkin. Menee tosi paljon voimavaroja ja huomiota siihen, että pysyy lämpimänä ja sitten ettei kastu liikaa tai siis hikoile. Sitten kun on leirissä, niin siinäkin pitää pysyä lämpimänä ja saada aika kulumaan. En oo kyllä ihan niin sanotusti mukavuusalueellani, mutta ei vaan malta odottaa tän talven yli, että pääsis taas korpeen, niin on tämmösiin äärimmäisiin keinoihin ryhdyttävä. Vaikka nyt ei edes oo mikään kova pakkanen. Täällä Litokoirassahan on jonkun verran infraa. Löytyy muutama autiotupa ja sit on joku tulipaikka ja laavuki. Mutta kaikesta huolimatta en ole varma, että onko hyödyntämässä niitä nyt tällä reissulla. Voisi olla, että jossain tulee semmoinen tilanne vastaan, että on vaan niin kova hinku päästä lämpimään, että mä menen johonkin tuvalle, mutta en kyllä usko. Joo, päätin pitää pienen tauon tässä suon reunalla. Makuupusseihin telttaan oli tietysti kertynyt kosteutta taas, niin mä nyt päätin laittaa ne tohon riippumaan. Täällä on ihan mukava auringonpaiste ja tommonen pieni tuuli. On se sit mukava, kun on kuivat kamppeet illalla. Voisin ehkä nyt syyä tässä samalla, vaikka mä oon ehkä hiihtänyt vasta joku puolitoista tuntia tai jotain. Mulla on ruokana taas tätä kuskuspataa. Mä oon siis ite kyhännyt tän kuivista aineksista. Tähän tulee kuskusia kuivattua keittovihannesta, herneproteiinirouhetta, puolikas liemikuutio, mausteita
ja sitten tuommoinen tomaattibasilika lämmin kuppi. Sen lämpimän kupin sijasta voi vaikka laittaa tomaattijauhettakin, tai sit, jos oikein luksusruokaa haluaa, niin ottaa sitten ihan tomaattipyrettä mukaan, minkä lisää sitten maastossa tähän. Tää on aika helppo valmistaa, että pistää vankin astia ja sitten kaataa kiehuvaa vettä ja antaa hautua joku 5-10 minuuttia. Ihan jees. Pidin pienen tauon siinä porokämpällä, kun se sattuu olemaan mun reitillä. Tosi kivan näköinen tupa ja tosi kivalla paikalle tälleen, mutta kello ei ole paljon mitään vielä, niin mä jatkoin matkaa. Siellä on ilmeisesti aika paljon ihmisiä käy siinä tuvalla ja se ympäristö oli ihan täynnä latuja ja ennen kuin se kämppä näkyy. Nytkin itse asiassa mietin tässä jotain moottorikelkan uraa eteenpäin. Toi äskeinen lätäkkö lumen alla oli ulkulampi. Tai joku puro, mikä laskee siihen koillisesta. Kyllä itse asiassa joku pieni virtaus näyttäisi olevan. Mä jatkan tästä vielä eteenpäin. Taidan mennä tonne Raatosuolle. Sen lisäksi, että sillä on hieno nimi, niin mä veikkaan, että mun päivän kilometrit alkaa olla täynnä, kun mä saavutan sen. Mä muistin hetki sitten, että mä olin varannut hirveät määrät suklaata tälle reissulle. Johan lähti meininkin nousuun. Täällä tulee tosiaan silloin tällöin näitä moottorikelkka- tai ahkiobaanoja vastaan. Vaikka mä oon omia reittejäni täällä kulkemassa, niin jos semmonen nyt sattuu menee samaan suuntaan mihin mä, niin kyllä mä sitä sitten hyödynnän. Se on hyvä, kun niissä on kova pohja, niin pääsee aika nopeasti kulkemaan ja saa matkaa taitettua. Mä laitan mun leirin tähän. Aika tämmönen sattumanvarainen kohta taas, mutta jos huomenna aamulla paistaa aurinko, niin sen pitäisi paistaa kyllä tähän sitten aika hyvin. Jos tässä olisi vettä lähellä, niin selkeä kun mä oon tasannut sen pohjan, niin mä voisin hakea sitä. Tai sitten esimerkiksi hakea puita metsästä tähän nuotioon, mutta mä varmaan aika nopea pystytään sen teltan siihen ja alan ruoanlaitto hommiin. Se on nakit ja muusi homman nimi taas. Huomenta. Hieno aamu tuolla ulkona. Kun heräsin, niin toi lämpömittari näytti tässä teltan eteisessä -10. Oli aika erilainen aamu silleen, että ei putollut vesipisarat katosta, vaan semmoset jäähileet. Mut mä laitoin makuupussit tonne kuivumaan ja tuulettumaan ja keittelin kahvivedet ja aurinkokin vähän lämmittää tätä telttaa tässä, niin tästä saattaa tulla ihan mukava aamu. Mä siinä Lemmenjoen videolla hehkutin puuroa semmosena ylivertaisena aamiaisena. Mut mä en nyt ottanut sitä mukaan, kun mä ajattelin, että mä en jaksa semmoista tiskausrumpaa aamusi. Mut on tääkin kyllä. Tuntuu, kun olis ottanut pakkasesta noi ruisleivät. En tiedä, pitääkö ottaa toi ruisleipäpussi sit makuupussiin yöksi. Tosin siellä makuupussissa on hirveä läjä vaatteita ja
kameraa ja kännykkää ja kaikkea tämmöstä. En tiedä. Jaaha, kyllä se täytyisi vaan leiri purkaa lähteä liikkeelle. Jostain täytyy nyt vaan aloittaa. Jos ei sitä paikan tamppaamista oteta huomioon, niin teltan pystyttäminenhän on aika samanlaista vuodenajasta riippumatta. Mulla on vaan tämmöset lumikiilat käytössä. Se on sitten tietysti semmoinen asia, mikä riippuu ihan telttamallista, mutta mun piti tehdä tämmöiset silmukat jostain jämänarusta, että mä sain nämä niinku, kiilat kytkettyä kiinni tuohon telttaan. Iltaisinhan nämä kiilat ei tunnu mitenkään niinku jäävän kiinni siihen maahan, että jos se lumi on vähänkin pehmeätä ja sitten siihen tulee vetoa. Sitten taas aamuisin nämä on monesti jäätynyt niin kiinni tuohon maahan, että näitä saa potkia ihan kunnolla, että nämä irtoaa. Toistaiseksi nämä on pysynyt ihan muodossaan vielä. No niin, tässä sitä hiidellään menemään taas. Sama suunnitelma kuin aikaisemminkin, eli pohjoista kohti. Mä lähdin liikkeelle joskus vähän 10 jälkeen, eli vähän myöhemmin kuin eilen. Mut toisaalta mä sain kuivatettua ne makuupussit tuossa aamulla, mikä on ihan hyvä juttu. Teltta pitää ottaa vielä esiin tuossa tauolla, jos se vähän siitä vielä kuivuis. Mä lähden ylihuomenna aamulla täältä menemään, mut mun pitää tänään jo tilaa mun taksi. Ellen sitten halua kiireessä sunnuntaamuna hiidellä sinne Ranuan kylille. Mulla oli semmonen varasuunnitelma, että mä olisin lopettanut tämän vaelluksen tonne Papinpalon pysäköintialueelle. Ja se lyhentäisi tätä hiihtoa useilla kilometreillä. Ja kyllä mä sitä harkitsin. Pakko myöntää, että on ollut paljon raskaampi reissua nytte, mitä mä odotin. Mutta se olisi ehkä vähän ankea sitten kuitenkin, koska se tulisi tosi nopea sitten. Ja sitten mulla olisi vaan niinku hirveästi luppuaikaa täällä värjötellä. Niin, jos tää päivä nyt sujuu hyvin, niin sitten mä tilaan sen taksin sinne pohjoisreunaan, mihin niinku alun perinkin oli tarkoitus se tilata. Sitten jos se menee tiukille, niin sitten se menee. Siinä on muutamat joet. Siellä on ihan siellä pohjoisrajalla menee semmonen heinijoki. Mutta kyllä mä siitä jostain yli meen. Ehkä se on sitten kiertoa ja ehkä sitten valutetaan hikeä ja kyyneleitä, mutta niin. Kuulostin ehkä vähän dramaattiselta tuossa aikaisemmin. Mutta mulla ei ole mitään intressiä tehdä näitä reissuja silleen missään hirveessä kiireessä. Ja sit myöskin mä suhtaudun kaiken maailman jokiin ja puroihin niin kuin varauksella. Et kun ei ikinä tiedä, että mitä sieltä voi odottaa. Mukavaahan tää on ja tässä ei joutu ottaa kerroksia pois, kun tulee lämmin. Taisin eilen todeta, ettei ole aikamuksena hyödyntää näitä retkeilyrakenteita täällä. Mut mä sit päätin kuitenkin poiketa tuohon Haaramaan laavulle, mikä oli melkein mun reitillä. En siis edes tehnyt mitään tulia, vaan tosi nopea ja tehokas tauko. Et söin, pistin teltan hetkeksi kuivumaan, join kahvit, tilasin taksin, kävin huussissa. Mitähän vielä?
Tosta tulin äsken ton Tervonojan yli. Kysi sai ponnistaa ja vähän jännittikin, että kestääkö jää, mutta kyllähän sit pääs. No lumivallit vaan lähinnä vaikeuttaa tota ylitystä. Tässä aukee iso papinsuo. Mä vähän hiidin kyllä harhaan tuolla metikössä, kun lähdin mukamas oikaisemaan sitä kautta. Mut tänne löysin ja taidon olla aika lailla siinä kohdassa, mihin mun pitikin tupsahtaa tänne. Tätä mä nyt hiihtelen varmaan tän illan niin pitkälle kuin jaksaa ja leiriydyn sitten taas johonkin, kun siltä tuntuu. Tulin aika vauhdilla se tai ison papin suon läpi. Mut mikäs siinä kauniissa iltapäivän auringossa pistää sukseen toisen eteen. Tässä menee Lapio-oja ja mä ajattelin, että tää on ihan hyvä piste lopettaa tän päivän hiidot. Jos tulee nyt illalla tylsää, niin voi vaikka ottaa selvää jäänpaksuudesta tai etsiä vaikka jonkun virtapaikan, mistä saisit suoraan juoksevaa vettä. Huomenta. Siinä se ilta sitten meni. Toi joki oli umpi jäässä, että mä en saanut siitä vettä, niin mulla oli aika monen lumen sulatusshow siinä sitten. Sitten tää lumi ei meidän asettu millään tähän teltan alle. Et sitä oli tässä kohdassa varmaan niinku reiteen asti ja siinä oli hirveä tamppaaminen, että mä sain siihen semmoisen jonkinlaisen pohjaan. Ja sitten tein siinä pienen nuotion. Tää litokarras on sallittu tehdä tulet jostain risusta ja pudonneista oksista, niin mä sain siinä sukkia kuivateltua ja sulettelin mä siinä luntakin ja pysyin sit ite lämpimänä. Kaikesta tästä huolimatta en sit saan oikein illalla unta, että pyörin makuupussissa tosi pitkään ja mietiskelin maailman mysteereitä ja kävin läpi jotain reissua, mitä on tehnyt ja kaikkea tämmöstä. Mut joo, tässä nyt alan laittelee aamiaista ja kohti uutta päivää. No niin, mä lähden tästä pikkuhiljaa liikkeelle. Suunnitelma pitää edelleen, elikkäs pohjoiseen. Tän oikeastaan mä menen tänään vähän niinku koillisen suuntaan, koska mulla on mielessä yksi alue tuolla luonnonsuojelualueen reunalla, mihin mä haluaisin leiriytyä ensi yöksi, niin mulla olisi siitä sit semmonen kilometrin matka sinne mun noutopaikalle. Vähän on lunta ilmassa tässä ja tuo aurinkokaan oikein on paistanut kunnolla, et en oo saanut noita makuupusseja kuivumaan ja tuulettumaan. Pitää katsoa, että jos mulla jää illalla aikaa, niin mä avaan ne siinä sitten hyvissä ajoin ennen nukkumaan menoa. Laitan ne riippumaan tai sitten levitän ne vaan telttaan, niin ehkä ne siitä vähän kuivuu. Taisin eilen epähuomiossa sanoa, että mä olisin Lapio-ojalla, mutta se olikin vasta Papinnoja. Että se Lapio-oja tulee vasta ihan kohta vastaan. Olin siis kyllä kartalla koko ajan, että katsoin vaan väärän joen nimeä. Thank you.
Tässä on Heinijoki. Näillä kohin tämä toimii tosiaan myös tämän luonnonsuojelualueen rajana. Elikkäs. Mä leiriydyn ensiöksi tämmöiselle metsäiselle kaistaleille, mikä on tässä joen ja suon välissä. Kello ei ole paljon mitään vielä. Mä tulin tänne itse asiassa ihan ruisleivän ja suklaan voimin, koska tämän päivän hiihtomatka oli ehkä joku kolmasosa verrattuna vaikka eiliseen. Mut kyllä tässä nyt hommaa riittää. Mä tamppaan tolle teltalle paikan tohon. Sitten mä varmaan syön ja sulattelen juomavettä. Sitten mä pystytän sen teltan ja levitän ne makuupussit sinne. En mä tiedä auttaako se mitään, mutta kokeillaan. Sitten mä varmaan lähden etsimään yhtä metsätietä, mitä kautta mä sitten pääsen huomenna aamulla hiihtämään sinne paikkaan, mihin sovin noudun. Sen jälkeen onkin sitten taas varmaan lisää syömistä. Voin lukea kirjaa ja hiidellä tässä lähiseuduilla. Ei ole mitenkään älyttömän paha tilanne näiden makuupussien kanssa. Se kondensiovesi on kerääntynyt lähinnä vaan tähän ulkopussiin. Eikä sekään nyt vaikuta niin kriittiseltä. Niin eihän tässä teltassa on vielä tuommoista jäätä katossa lattialla. Et se on vähän ikävää, mutta sitähän nukkuu yhden yön vaikka jossain lätäkössäkin, jos on pakko. Taisin eilen maalalla aika synkkää kuvaa tän joen toiselle puolelle pääsemisestä. Mutta tänhän nyt ylittää mistä kohdasta tahansa. Se tervonoja oli kyllä aika vaikea eilen. Siinä piti vähän katallakin sitä paikkaa. Joo, tein ihan ladun itselleni sinne metsätien päähän. Jos ei mikään hirveä lumimyrsky tuu, niin on aamulla helppo sitten vaan kafeen jälkeen lähteä sinne päin. Pitää itse asiassa laittaa herätyskello soimaan. Mut se on toisaalta melkein sama aika milloin mä herään duuniin, niin ei pitäisi kyllä olla mikään kauhea shokki. Mutta mulla on vielä tää ilta aikaa nauttia litokairasta. Niin mä käyn varmaan nyt tossa teltalla hörppäämässä vettä ja jatkan sit näitä hiihtelyjä vielä jonkun aikaa. Se metsätie hämöttää tuolla edessäpäin ja tää reissu alkaisi olemaan vähän niinku tässä. Kiitti sulle, että jaksoit seurata tänne asti. Oli kyllä ihan mahtava reissu ja pääs kunnon erämaan fiilikseenkin paikotellen. Oli myös ihan tarpeeksi haastavuutta tämmöiselle suht tuoreelle hiihtovaeltajallekin. Et parhaimmillaan mulla oli erittäinkin mukavaa, mutta olen mä kyllä tyytyväinen, että tää loppunut niinku 4 yön jälkeen. Jos mä olisin vielä jatkanut tätä reissua, niin olisi kyllä pitänyt olla joku vuokratupa, mihin mä olisin voinut levittää kaikki mun tavarat ja antaa niiden kuivuun läpi kotasin.
En nyt tiedä, minkälaisia reissuja nyt tässä seuraavaksi on tulos, muuta kuin sen, että tuossa kesäkuussa on sitten tulossa taas pitkä erämaavaellus. Eli katsellaan silloin viimeistään, toivottavasti aikaisemmin. Eikä tässä muuta tällä erää. Mä toivotan hyvää kevättä tai kevään odotusta kaikille. Se on moro.